Kello on 6.02.11.8.2017. Lähden treenilenkille. Tästä nyt menen pyörätielle sitten. Mutta ensin menen tämän jalkakäytävän osuuden tuonne leirialueelle, mistä alkaa pyörätie. Pieni mäkiosuus vaan. Joo. Sitten ilmoitan, kun pyörätie on ohitettu tai tuossa välillä pyörätie. Nyt ollaan sitten pyörätiellä. Kello on 6.09. Ja mennään pyörätietä myötä. Tässä ei ole pitkä matka enää maikka. Siis McDonald's, tai siis tuohon hampurilaisravintola. Me nähdään siellä sitten. Kello on 6.13. Nyt ollaan McDonald'sin vieressä. Siitä mennään tuonne Vuosaaren päin ja sitten ruvetaan sitä 2 kilometrin lenkkiä tekemään taas. No niin, päin punaisia. No niin. Sinne mennään, sinne lenkkiä tekemään. Katsotaan, montako tulee tehty. No, ensimmäinen lenkki lähtee tästä. Se on nyt 6.15 kello. Eli mennään täältä kautta tuohon Kolumbuksen suuntaan ja sitten kierretään tuohon Vuosaaren tien ja tullaan takaisin tähän, niin on 2 kilometriä. Nyt ensimmäistä kierrosta ollaan tässä Vuosaaren tiellä. Sitten tuolla tulee se kurvi, mistä pääsee. Tulee se loppumatka. Katsotaan se aika siellä. Kello on nyt 6.25. Tulee ensimmäinen 2 kilometrin lenkki tossa ja siihen lisätään tuo pyörätie, niin 4 kilometriä tulee tähän. Tässä on nämä mukulakivet, niin vähän hankala mennä. Mentävä varovasti, että ei ole polvillaan tossa sitten ja puhelinkin hajoaa siihen. Mutta tossa on tuo risteys. Siitä jatketaan sitten toinen 2 kilometriä. Eli sit tulee 6 kilometriä, kun ollaan tässä uudestaan. No niin. Nyt sit tullaan toista kierrosta loppuun. 6.33 kello. Katsotaan paljon se on tuolla loppumatkalla. Sitten on 6 kilometriä täynnä. No niin. Tästä mennään nytten tuonne noin. Niin on silloin 6.35 ja 6 kilometriä täynnä ja jatketaan sitten kolmas lenkki eteenpäin. Taas tulee nuo mukulakivet tossa. No ne, moi. 5 kilometri täyteen ja 6. Katsotaan kohta, mitä se kello sitten on. Tuon kulman takaa nähdään. Sitten on 8 kilometriä täynnä. Eli tämä kolmas kierros. 6.45 tulee tonne.
silloin 8 kilometriä täynnä. Niin. Sitten jatketaan 4. kierrosta. No niin. Nyt on 4. kierros menossa. Mennään tästä Kolumbuksen alta. Sitten kun ollaan tuolla perillä, niin tulee 10 kilometriä täyttöön. Sitten katsotaan se kello, mitä on. Pieni nousu, siis kunnon nousu. Tässä nousussa pitää olla potku. Oho, siellä oli kivi. Tuo pinta on niin epätasainen, että on potkua lisättävä vaan. Muuten pysähtyy matka. Eli nyt on 4. kierroksen loppumatka. Tulee 10 kilometrin täyteen. 6.58 on silloin. Siitä jatketaan sitten 5. kierrosta. No niin, moi. Nyt aloitettiin 5. kierros. 6.59 on kello. Ja tuolla näkyy kolme. 5. kierros tulee täyteen, eli 12 kilometriä, 7.20. Meni hetken aikaa tuossa, kun piti puhelimesta muistia vähentää. Se pysäytti kuvauksen, kun sanoi, että on täynnä. Nyt otetaan semmosia lyhyitä. Tää lähtee tän jälkeen. Tää on 5. kierros, tulee täyteen. Sitten otan 6. kierroksen. Sitten, nyt nämä on lyhyitä sitten nämä kuvaukset. No niin, sitten mennään 6. kierrosta. 7.22 oli kelloaika. Tämäkin on tämmönen lyhyt, mutta kuitenkin, että näkee, että mennään. Tuossa näkyy tuo Kolumbus. Tästä jatketaan. Nyt 6. kierros tulee täyteen. Eli näitä lenkkikierroksia tulee nyt 12 kilometriä plus sitten pyörätien 2 kilometriä, eli 14 kilometriä. Nyt lähden 7. kierrosta tekemään, mutta sen teen toistepäin. No niin, moi. Nyt sitten 7. lenkkikierros lähtee toistepäin. Eli 7.33 oli kelloaika. Ja sitten katsotaan, kun ollaan taas perillä, mitä kello on. No niin, moi. Nyt 7. kierrosta mennään. Eli kierretään toistepäin tämä reitti. Ollaan nyt tässä, tullaan Kolumbuksen alle taas. Mennään nyt tää alamäki tässä. Oiko hiekkoja. Hakkaa jalkoihin. No niin, mutta tästä jatketaan. Moi. No niin, 7. kierros tulee täyteen, eli 16 kilometriä. Sitten mä lähden tästä taas normaalisuuntaan tekemään 8. kierroksen. No niin, moi. Kello on 7.43. Nyt lähdetään 8. kierrosta vetämään. No niin. Joo, moi. Nyt tulee 8. kierros täyteen. Eli tulee 18 kilometriä. Katsotaan, mitä kellokohta on tuossa.
Eli kello on 7.54, kun ollaan tuolla 8 kilometrin loppupäässä. Sieltä jatketaan 9. kierros. Siis 8. kierroksen, ei 8 kilometriä. Nyt lähti 9. kierros ja kello on 7.56. Ja katsotaan nyt, kun ollaan perillä 9. kierroksen jälkeen, mitä kello on. Silloin 20 kilometriä takana. Moi. Nyt tulee 9. kierros täyteen. Kello on 8.06. Eli 20 kilometriä on täynnä. Sitten tehdään vielä tuo yksi, että tulee 10. kierros. Ja sitten lähdetään aurinkorantaan päin. No niin, moi. Nyt sitten 10. kierros tulee hiljatellen täyteen. Kello oli 8.17. Eli se on tuolla päässä 18. Sitten on 22 kilometriä täynnä, kun lasketaan siihen se pyörätien 2 kilometrin matka myös tää. Ja sitten tuossa Aurinkolahteen päin kun menee, niin siinä on kilometrin päässä bussipysäkki, täytyy huilata siinä hetken ja sitten jatkaa matkaa. Noniin, nyt on 10. kierros täys ja tästä lähdetään nyt sitten Aurinkolahteen päin. Eli tuossa näkyy mäkkäri. Aurinkolahdesta lähdetään satamaan päin ja sieltä Porslahden tielle ja Porslahden tieltä Vuosaaren tielle luistellaan Vuosaaren päätyyn ja tullaan takaisin samaa reittiä tänne ja tästä sitten tätä reittiä myöten sitten taas. No niin, moi! Nyt sitten 23 kilometrin kohdalla otin luistimet pois ja nyt laitan ne jalkaan takaisin ja jatkan Aurinkolahteen päin. Eli tuolta päin tultiin ja tuonne päin mennään sitten. No, no niin, moi. Kello on 8.44 ja tullaan Aurinkolahden päähän ja siitä lähdetään satamaan päin. Joo, moi. Kello on 8.49. Nyt ollaan Vuosaaren sataman kohdalla. Ja tästä mennään nyt sitten Porslahden tielle tosta noin. No niin, moi. Kello on 9.13. Ollaan Porslahden tien loppupäässä. Tästä mennään tuonne Kolumbukseen päin sitten ja sieltä lähdetään Vuosaaren tietä. Tää Kalvikin tietä mennään sitten Vuosaaren päätyyn. No niin, moi. Kello on 9.30. Ollaan Vuosaaren Kalvikin tiellä. Tässä Lidin kohdalla. 29 kilometriä takana. Pieni huilaus tässä bussipysäkillä. Moi. 9.43. Nyt ollaan Kalvikin tien päässä. Sitten lähdetään takaisin tuonne Vuosaaren keskustaan päin. Eli tonne. Ja sieltä mennään sitten satamaan päin taas. Moi. Nyt on 9.50. Tullaan Lidin kohdalle. Ja siitä lähdetään Porslahden tielle. Ja sitten Porslahden tieltä sataman kautta taas Vuosaareen päin. No ne. Kello on 10.11. Nyt mennään Porslahden tietä alaspäin. Ja siitä mennään satamaan ja sieltä sitten takaisin Vuosaareen. Moi! Kello on 10.37. Mennään Vuosaaren sataman kohdalla takaisin
Kaivalahden tielle. Ja sieltä sitten Vuosaaren läpi Mellunmäkeä. 50 ja nyt ollaan Leikosaaren tielle. Ja sitten mennään Kaivonkatsojan kadulle. Äsken mä sanoin sen kaivon jotenkin väärin. Se on Kaivonkatsojan katu. Tässä on noita uria. Vähän hankala mennä, mutta ei mitään, jatketaan tästä. Nyt kello on 10.53, 40 kilometriä takana. Täytyy huilata vähän ja ottaa luistimet pois, että saa jalatkin vähän niin kuin rentoutua. Kun nuo tiepinnat hakkaa, niin että melkein puutuu jalat jo kokonaan, mutta jatketaan tästä. Kello on 11.10. Nyt ollaan tässä Mäkkärin kohdalla. Tuossa on Kaivonkatsojan tie. Päättyy tähän. Kalvikin tie alkaa tosta ja mennään sitten Vuosaaren päätyy ja sieltä Mellunmäkeen ja Länsimäkeen. No niin, moi. Tässä kohtia vielä 41 kilsaa on tässä justiin Kaivonkatsoja ja Vuosaaren päin menossa, niin tässä kohtia justiin Mäkkärin kohdalla 41 kilometriä täynnä. Moi. Nyt ollaan Mellunmäen päällä. Tästä mennään sitten. No, tästä nyt ei näy. Tuonne päin. Niin. Siellä on Mellunmäen metroasema ja siitä jatketaan Länsimäkeen sitten. Kello oli 11.44. Nyt ollaan Mellunmäen metron lähellä. Kello on 12.04. Tästä mennään nyt sitten Länsimäkeen ja Länsimäestä sitten sinne Vatserin kautta Jakomäkeen ja Tattarisuolle. No niin. Nyt olen, kello on 13.15. Vatserilan kahviossa. He tarjosivat minulle pullat ja kahvit. Kun meikäläisellä on tuota rahaa niin paljon, että herliinikin on köyhä siihen verrattuna. Kiitos, että sain pullat ja kahvit. Hei. Nyt ollaan Jakomäen kauppakeskuksen kohdalla. Kello on 13.35. Tästä nyt sitten Tattarisuolle ja siitä Tapulin kaupunkiin. Noniin, moi. Noniin, nyt sitten Tattarisua ohitettu. Rattitie on siinä. Nyt lähdetään tästä tuonne risteykseen. Sieltä sitten mennään Tapulin kaupunkiin. Ja se oli 13.54. Noniin. Nyt kello on 4.16, ohitettu Tapulin kaupunki. Sitten tuolta kun tulee risteys, käännetään vasempaan ja lähdetään Malmille päin. Täytyy ottaa luistimet pois ja sukat. Et saa nuo jalat vähän viilentymään. No niin, moi. Malmi on kohta ohitettu. Ollaan nyt Malmin keskustassa. Tuolla on rautatieasema. Ja siitä mennään sillan ylitse ja sitten lähdetään Pihlajamäki. No niin. Nyt on Pihlajamäki ja Pihlajisto ohitettu. Ja sitten lähdetään tuosta risteyksestä oikealle vanhaan kaupunkiin. No niin, moi. Kello oli 16.05. Nyt ollaan vanhassa kaupungissa. Tässä on tää koski.
Sitten mennään tuosta vanhaan kaupunkiin. Kello on 16.45. Moi! Kello on 16.50. Nyt ollaan vanhassa kaupungissa. Ja tästä sitten hiljatelle jatketaan Hämeenlinnan tielle. Moi! Kello on 17.15. Vanha kaupunki ohitettu. Nyt tullaan Hämeenlinnan tielle. Ja sitä jatketaan ihan Mannerheimin tielle asti sitten. Näin. Joo. Kiitti. Nyt ollaan Hämeenlinnan tielle. Kello on 17.27. Tästä jatketaan, mutta joutuu ottaa taas luistimet vähän, että saakaan pois. Ollaan Steissillä. Kello on 13 yli ilta 6. Tästä jatketaan, moi! Huilasin täällä Steissillä, nyt lähden sitten Mannerheimin tielle ja siitä Pasilaan Maikkarille. Moi! Ollaan Mannerheimin tien ja Uudesöörin kadun kohdalta, mistä mä käännyn. Kello on 18.45. Siitä käännyn Uudesöörin kadulla ja sieltä Pasilaan. Moi! Kello on 19.56. Kävin Maikkarilla, nyt tässä Ylen kohdalla on, ja nyt lähden sörkkään sitten täältä eteenpäin. Näin. Ja sitten sörkästä metrolahimaan. Moi! Kello on 20. 50. Tästä vielä sörkkään menen.